Ollaan lähtemässä reissuun. Matti on ajanut Panaman tuohon ikkunan alle ja on siellä katsomassa vielä tyhjää Panamaa siistiin kuntoon, että siellä on kaikki kunnossa. Ja tässä on kumpikin laittanut vaatteensa, että mitä otetaan mukaan. Ollaan kuitenkin semmoinen yli viikon reissu. Täällä on sitten mahdollista vaellusreissua varten, että jos löydetään semmoiset kelit, että voidaan olla yön yli maastossa, niin täällä on nyt sitten, tässä on Matin rinkka tavaraa, tuolla on mun rinkka tavaraa. Makupussit on vielä pussittamatta. Tuossa on vähän jotain pienempää retkeä varten. Siellä on vähän retkijakkaraa ja retkireppua ja vähän toisenlaista kaasukeitintä. Meillä on sitten vaellukselle Trangian tyyppinen systeemi. Täällä on sitten Panama-ruokaa. Täällä on leivät ja herkut. Tuossa on vaellusorientoitunutta ruokaa, jossa on niin kuin sitten enemmän kuivaruokatuotteita. Sitten on lääkettä, karttoja, mausteita, osamausteita on jo pakattu. Erilaisia kahveja erityyppisiin tarkoituksiin. Täällä on normisuodatin kahvia. Täällä on lyhyempiä retkijuttuja varten. Nämä on tosi käteviä. Näitä varten ei tarvitse kuin keittää vesi ja laittaa tänne pussiin ja antaa olla. Niin tämä toimii niin kuin hanapakkaus. Niin sieltä ne on ihan yllättävän hyviä kahveja. Sitten täällä on pannukahvia, mutta pannukahvia on jo tuolla vaellusjutuissa, siellä vaelluskahvipussissa. Täällä on sitten tällaisia maitoja, jotka ei tarvi jääkaappia, vähän sokeria. Sitten täällä on kuivaruokatavaraa, täällä on erilaisia, tuolla on metallilaatikossa pastoja ja riisejä ja kaikkea sellaista, vähän säilykettä, jotakin niin kuin huomaatte, soijarouhetta, vehnäjauhoi, mysliä, tuolla on tonnikalapurkkia. Että sitten meillä on täällä vielä, tuossa on Panamaan menossa vessapaperia, vaelluskengät, kemiallisen vessan ainetta, tuossa on varapattereita, sitten on tyynyt ja peitot ja niihin laitetaan lakanat jo täällä sisällä. Tuossa on pyyheliinat, astiapyyhkeet, käsipyyhkeet, kylpypyyhkeet, sitten on vielä yksi ylimääräinen käsipyyhe ja tuossa on tiskattuna kaikki Panaman astiat ja haarukat ja veitset ja sitten siellä on vähän tarjoilujuttua, siellä on foliot, leivinpaperit, muovipussit, joihinkin tilanteisiin varten kertsikkamukeja ja lautasia. Ja sitten otettiin vielä meidän kotoa, niin haluttiin ottaa vielä pihviveitset mukaan, niin jos siellä sitten muurikalla jossain vaiheessa saadaan pihvitkin paistettua. Tietokone tulee vielä mukaan ja sitten tietysti tärkeitä asioita, hyttysmyrkkyjä ja vähän sisua sun muuta. Nyt on kaikki systeemit on latauksessa. Kameran akku on latauksessa. Sitten meillä on tällainen vara-akku, joka on nyt ladattu täyteen. Sitten on tietysti vielä, täytyy ottaa jotakin työkalusysteemiä mukaan. Eli näin. No niin, tänään on lauantai-ilta, kello on jotain, onko vartti yli 6? Suurin ja me lähdetään nyt sitten kohti pohjoista ja suuntana olisi, että tänään päästäisi Hettaan. No sinne ei ole kuin 150 kilsaa, että tänään sinne polkastaan Panamalla mukavasti. Mutta Panama on täynnä tavaraa. Tuolla näkyy
rinkat tuolla sängyn päällä, ne on aina ajonajan siellä, koska ne on niin isot, että niille ei ole täällä nyt tällä hetkellä muuta paikkaa. Vessassakin on muurikkagrilli. Täällä on nyt viikon Panama-tavarat, retkeilytavarat, vaellustavarat, joten hyvä. Ei tämä enempää tavaroita riipin raapi. Eli hyvää matkaa meille. Hyvää matkaa. Tuossa on Hetan, eli Enontekiön kirkko. Sinne nähtävästi pitää vähän kiivetä, että sinne kirkkoon pääsee. Ja sitten tuossa on vieressä hautausmaa. Ja mitä tietenkin Panamalla tehdään, kun ollaan alueella, niin tietysti tehdään muurikalla ruokaa. Ja tänään me ollaan kävelty niin mukavasti monta kilometriä tuolla Hetan maisemia katsellessa ja paikkoja tutkiessa, niin käytiin ostamassa loppuperunoita ja sitten tällaisia ohuita naudan ulkofile-siivuja. Ja nyt sitten ne ja sitten vähän siihen sipulia mukaan, tässä on nyt meille oikein oiva tämmönen vähän myöhäinen lounas, ja saadaan tässä nauttia ja syödä ja istua ja levätä siitä kävelystä. Thank you.
mukaan. Kilpisjärven rantaan ja tuolla takana näkyvä iso kivi on tutun muotoinen. Siellä on saana ja niin kuin yleensä niin Kilpisjärvellä tuulee. Tuolla on Matti ja tässä on tämmönen vähän niin kuin kalastaja tämmönen mökki. Täällä me ollaan Matin kanssa yksi juhannustanssi. Mutta tänne me nyt sitten vihdoin saavuttiin vähän pohjoisemmas tuolta Hetasta. Ja viime yö oltiin Puskaparkissa ja nyt varattiin sitten hotelli Kilpikseltä, joka on semmoinen legendaarinen vähän historiallinenkin vanha hotelli. Niin sieltä varattiin pari yötä ja nyt aloitetaan semmonen vähän stressivapaampi loma. Toi Panama on ollut vähän ongelmallinen ja katsotaan, että mitä sen kanssa sit vielä tehdään. Mutta nyt me ollaan täällä ja on jopa poutaa. Niin kuin huomaatte, aurinko paistaa ja tästä tulee hyvä päivä. Nyt ollaan täällä Skibotnissa ja ollaan tässä Skibotnin satamassa. Tuolla näkyy kirkontorni ja Panama on siellä kirkon pihassa parkissa. Iso tyhjä parkkipaikka, niin jätettiin sinne. Tässä on tää satama aikamoisella näköalapaikalla. Nyt on osa näkymästä on näkymättömissä, eli tuolla sumun keskellä, mutta tästä saa vähän osviittaa siihen, että missä ollaan. Thank you.
Ei porot.